No niin, lähdetään pikkuhiljaa aloittelemaan, niin jos kaikki vielä löytäisi istumapaikan. Täällä onko jossain siellä tyhjiä paikkoja vielä väleissä? Täällä on yksi paikka edessä, pääsee eturiviin ainakin. No niin, täytyy todeta, että oikein hieno nähdä näin paljon merkittäviä ihmisiä samassa tilassa. Todellakin olemme ällistyneitä päivän suosiosta. Siispä oikein paljon tervetuloa IC Business-tapahtumaan. Kuulemme tänään meriteollisuuden liiketoimintamahdollisuuksista ja pääsemme tutustumaan Seaside Industry Parkkiin. Nimeni on Pauliina Nordberg ja tänään tapahtumaa kanssani juontaa Jaakko Myllymaa. Ja oikein lämpimästi tervetuloa myös minun puolestani. Tapahtuman järjestää Rauman Nuorkauppakamari ry yhdessä yhteistyökumppaneidemme kanssa. Haluaisinkin esitellä teille vieraillemme tässä kohtaa meidät Rauman nuorkauppakamarilaiset, jotka tunnistatte komeista kravateista ja huomioliiveistä. Ja erityismaininan tietenkin ansaitsee tapahtuman projektipäällikkö, projektin äiti ja matriarkka Riikka Piispa. Ja ilman häntä ei tänään täällä istuttaisi, joten annetaan raikuvat aplodit Riikalle. Ja Riikka löytyy tuolta eturivistä käsi pystyssä nyt. Kiitos Riikalle. Yhteistyökumppanimme ovat tänään Rauman kaupunki, Rauman kauppakamari, Rauman satama, Rauma Marine Constructions, Logistikas, Rolls-Royce, Stirprop ja UPM10. Kiitos hyvästä ja rakentavasta yhteistyöstä ja annetaanpa tässä kohtaa yhteistyökumppaneillekin isot aplodit. No niin, tämä päivä on jaettu kahteen osioon. Aamupäivän aikana kuulemme mielenkiintoisia puheenvuoroja ja kasvutarinoita meriteollisuudesta. Yhteinen osio päättyy siinä vähän ennen 12, jonka jälkeen nautimme lounasta, tutustumme messualueeseen sekä menemme opastetuille kierroksille teollisuuspuistoon. Lounasta tarjoillaan täällä sinne 2 saakka, joten toivomme, että sillai sujuvasti käydään syömässä, joustetaan niiden ruokailuaikojen suhteen. Meitä on täällä tänään yli 200 ihmistä, joten mennään sille joustavasti sitten ruokailemaan. Ja tässä kohtaa pientä infoa liittyen näihin opastettuihin kierroksiin. Eli oppaat odottaa käyntikohteissa. Kartta löytyy sieltä materiaalipussin joukosta. Sitten kun muutama henkilöryhmä on koossa, niin lähdetään yhden oppaan perässä kiertämään semmoinen 5-10 minuutin mittainen kierros. Ja kohteissa tietysti on paikalla myös näitä isäntäyritysten edustajia. Ja heitä sitten voi kysellä tarkempaa infoa ja tietoa paikka- tai kohteesta. Ja pidetään mielessä, että tämä kierros on vain tämmöinen pintaraapasu. Eli jos haluatte lisää infoa, kiinnostuitte, niin Industry Parkin väki vastaa enemmän kuin mielellään sitten lisää tiedusteluihin. Hienoa. Kerropa Jaakko vielä tarkemmin, että miksi tämä tapahtuma on järjestetty. No niin, nyt kun mikki on annettu käteen ja puhumaan pääsee, niin pieni mainos pitää heittää. Eli Rauman nuorkauppakamari on Rauman talousalueella erittäin aktiivinen toimija. Ja sieltä talousalueen ja elinkeinoelämän tarpeistahan tämä idea sitten niin kuin lähtikin. Eli noin runsas vuosi sitten niin muutama nykyinen ja vanha kamarilainen mietti, että tällaisena aikoina niin Rauman nuorkauppakamari pitäisi järjestää joku yhteiskunnallinen projekti. Ja silloin vaan ei vielä keksitty tai tiedetty, mikä sellainen olisi, joten siinä otettiin lusikka kauniiseen käteen ja hattu kourassa lähdettiin kiertämään alueen yrityksiä ja haastateltiin ja kartoitettiin ajatuksia ja mielipiteitä
että mikä on yrityselämän näkemys, että mitä täällä pitäisi tehdä. Ja siitähän sitten tuli useita erilaisia hyviä ideoita, joista sitten pienen ohjausryhmän avulla niin tämä markkinointitapahtuma valikoitui sitten tähän projektiksi, koska todettiin, että tällä projektilla on parhaat edellytykset luoda roppakaupalla yhteiskunta hyvää tälle alueelle. Ja siitä sitten, kun projekti podcastiin käytiin, niin saatiin heti semmoinen friski myöttäinen purjeisiin ja lähdettiin aika faarttiin menee eteenpäin ja nyt sitten ollaan tässä. Eli tämä on todella ainutlaatuinen tilaisuus päästä verkostoitumaan ja tutustumaan mahdollisiin tuleviin ja nykyisiin yhteistyökumppaneihin. Mutta nyt on aika pyytää päivän ensimmäinen vieras lavalle kertomaan tarkemmin tämän alueen mahdollisuuksista. Erittäin yrittäjähenkinen, innostava ja tämänkin tilaisuuden takana vaikuttava herra, Rauman kaupunginjohtaja Kari Koski. Ole hyvä.